Korpi Forest tässä, tervehdys. Jälleen kerran, ehkä siellä niin kuin, en tiedä voiko sanoa parhaassa palautumispaikassa, mutta ainakin yhdessä niistä parhaimmissa, mistä on kuuluvissa, eli metsässä, ja taas jälleen kerran rungon päällä. Ja sen verran voi sanoa, että me ollaan niin kuin upgradeattu tätä meidän juttu, että enää ei peput märkäne, koska meillä on täällä tietynlaiset tämmöiset pefletit. Kerro vaan. Tabletin kuori. Itse asiassa joo. Me ollaan tämmöisiä ekologisia, me uudelleen käytetään. Tabletti hajosi joku aika sitten ja kuoret säilytettiin pefletiksi. Mut joo, elikkä mitäs sen sanois, itse asiaan. Eli te olette tottunut näkee meitä täällä niinku kaksi kaljupäätä. Minut ja Mikon. Ja nyt meillä on Aki mukana. Ja viime vuoden puolella olisiko ollut näin. Kyllä. Istuttiin. Ei tämän vuoden. Ylläri. Joo. Menee. Joo. Istuttiin alas ja tavallaan intressi oli molemmin puolinen niin kuin tämän firman suhteen ja niin kuin ajatusten suhteen ja arvojen suhteen. Ja siitä sitten lähti meidän yhteinen taivaalla, kyllä. Eli Aki Nummela on nyt niin kuin tässä meidän kanssa tätä meidän firmaa viemässä eteenpäin. Ja itse asiassa siihen ehkä semmoinen pieni upgradeaus tai update, että ketkä ei huomanneet, niin me jopa spinnattiin tämä yritys nyt omaksenimme. Omaksi yrityksen. Omaksensa kyllä. Semmoinen firma kuin Korpi Solutions. Mutta mennään vielä hyvin pitkälle tämän Korpi Forest-brändin mukana. Et se on siellä taustalla. Ehkä jonain päivänä siitä lisää. Mutta joo. Aki tulee meille nyt COO, CTO-rooliin tässä näin, ja on tuonut niin kuin ihan hurjasti voi sanoa, niin kuin, vaikka ehkä alusta niin kuin näytä siitä, mutta diversiteettiä niin kuin mun mielestä niin kuin, ajattelutavalla ja sitten myös niin kuin hänen niin kuin osaamisellaan. Mutta haluatko sanoa pari sanaa itsestäsi? No totta kai. Joo, loistavaa. Kiitoksia, Sampo. Hieno avaus. Ja omasta puolestani nyt aluksi haluan sanoa sen, että vaan se kolmas kaljupää tässä, tässä porukassa. Ilmeisesti oli jonkinlainen kriteeri sekin. Kyllä. Vasta tiimiin mukaan. Ja tosiaan mulla on teknologiatausta. Olen tehnyt monia isoja projekteja aikaisemmin. Ja nyt on vuosien saatossa kypsynyt se ajatus, että haluaisin olla mukana startup-firmassa, mikä on nyt toteutunut, ja vielä mikä kaikista parasta, niin on päässyt mukaan tiimiin, mikä tekee asioita, mitkä liittyy metsään, mikä on mulle itselle hyvin, hyvin tärkeä elementti. Ja siinä se oikeastaan on niin lyhykäisyydessään joo, tämä nykyinen tilanne. Joo. Ja oliko sulla joku? Niin, mä olisin sanonut, että siisti juttu vielä tässä, että kun me niin kuin Akin taustaa miettien, niin kun me alusta asti mietittiin, että tämähän on tämmöinen globaali juttu ja erityisesti tuonne niin kuin mietitty sitä, että halutaan kaupallistaa tämä tuolla Japanissa ja Aasiassa, niin Akilla on parikymmentä vuotta työkokemusta sieltä päin maailmaa, niin sekin tuo hyvää, hyvää vahvistusta tähän tiimiin, että jo sekin puoli tässä. Ja sen verran sanoisin, että mehän Akin kanssa tavattiin ekan kerran nyt oikeastaan kohta puolitoista vuotta sitten tuolla Icebreaker Free Founder Network -sessioissa, että ja sen jälkeen pidettiin yhteyttä ja sitten kävi näin hyvin, että hommat oli meillä edennyt ja sitten Akilla tilanne mahdollisti sen, että nyt sitten pääsee, että on riittävästi harjoitellut sitä työn tekemistä, että pääsee tosissaan. Niin, nyt on niin kuin kaikki nämä 20 plus vuotta niin kuin on harjoiteltu tähän hetkeen, että päästään tekemään hienoja juttuja tässä porukalla. Mm. Kyllä. Ja mä taas yllättäen sen, mitä haluan sanoa, että meillä on ollut
mä tuossa vähän jo mainitsinkin siitä, mutta meillä on ollut hyvin tärkeänä asiana meidän arvomaailma, millä me lähdettiin tämä firma pystyyn pistämään ja tavallaan sitä kautta myös kulttuuri. Ja mun täytyy sanoa, että mähän en Akea silloin ollut, niin kuin, mä olin vaan Mikolta kuullut, niin kuin, että joku tämmöinen niin kuin Nokia-jantteri. Eihän mulla ole mitään käsitystä, että minkälainen kaveri on tulossa siellä. Mutta vaan hyvin positiivisesti yllättynytkin, mutta nytkin kun sun kanssa on saanut tehdä, niin että miten hyvin niin kun, tässä kohtaa tätä menee, että miten meillä menee niin kun yhteen nämä ajatukset ja arvot ja tämmöiset näin. Toki täytyy muistaa, että me eletään ehkä jonkinnäköistä puheruskuukautta vielä tässä näin, että katsotaan mihin päädytään, mutta että se niin kun alku on ollut tosi makea tehdä. Että. Ja niin kuin sanoit tuosta kuheruskuukaudesta, että sehän on nyt ihan normaalia, että välillä tietenkin salamoittikin pitää räiskyä, mutta sitten taas toivottavasti sen jälkeen aurinko paistaa ja sehän on tärkeää, että asiat keskustellaan ja jos on ongelmia, niin nostetaan esiin ja sitten haetaan ratkaisut niihin. Että kyllä niitä varmasti tässä tulee, niin kuin me ollaan nyt tämän kuukauden aikana aika hyvin opittukin, että on kieltämättä vuoristorataa niin kuin monessa suhteessa, mutta ehkä itse haluan nähdä niitä hyviä päiviä, enemmänkin mistä ne mieleen ja ne huonot päivät on sitten semmoisia, mistä yritetään päästä porukalla nopeasti ohi ja päästä eteenpäin. Niin oppimaan niistä, niistä tilanteista. Mä ajattelen, että jopa tälleen näin, että jos on joku tilanne, asia, joka nostattaa sen, niin me opitaan siitä asiasta, me opitaan toisistamme ja itsestämme sitten. Ja se tässä on, että vaikka on kolme kaljupäätä, niin tässä tiimissä on huomattu hyvin paljon tätä neurodiversiteettiä, että kyllä se on se, joka viime kädessä kuitenkin ratkaisee se hyvän tiimin. Totta. Ja sillä tavalla eteenpäinkin. Että. Niin. Niin sehän on, kun me tehtiin tämä yksi, mä en muista minkä sä iskit semmoisen niin kuin, tämmöisen jonkun nettitestin silloin ihan alkuun, mikä jokainen meistä teki. Big Five. Oliko? No joo. Siihen ne perustuu. Okei. Okay. No joka tapauksessa, niin se oli hauska nähdä, että jos ajateltaisiin, että minä ja Mikko veljeksiä kun ollaan, niin voisi olla, että me oltaisiin enemmän kaltaisiamme, mutta että se oli ihan päinvastoin. Mä olin Akin kanssa enemmän samanlainen ja Mikko oli sitten joku jotain ihan muuta. Voi olla, että tämä on mun viimeinen video. Terveisiä kotiin. Joo. Mutta se on niin pääasia itse asiassa, että on sitä diversiteettiä, koska se on niin tuo ne uudet ja erilaiset kulmat niin kuin samoihin asioihin ja auttaa viemään niin kuin eteenpäin. Kyllä. Sen verran haluaisin vielä, koska me kumminkin tässä näin, että ollaan metsän ja taukojen kanssa niin kuin tekemisissä, niin sä mainitsikin tuossa noin, että metsä on sulle tärkeä. Niin osaatko sanoa, että onko se niin kuin, että mistä se kumpuu se metsän tärkeys ja mitä se sulle on? No kyllä jotenkin mulle se kumpuu ihan niin kuin lapsuudesta. Mä oon niin kuin ensimmäiset 19 vuotta asunut käytännössä maaseudulla. Ja tietenkin mä oon 70-luvun lapsia, niin siihen aikaan ei hirveästi ollut vielä tämmöistä multimediaviihdykettä. Niin käytännössä sitä aikaa vietettiin hyvin paljon niin kuin ulkona ja erityisesti metsässä. Että se on niin kuin ehkä sen lapsuudessa jo niin kuin integroitunut niin kuin osana sitä elämää. Ja mitä sitten aikuisiällä on jatkunut, niin mä itse valtavasti tykkään viettää aikaa metsässä ja teen pitkiä vaellusreissuja. Vähintään kerran vuodessa olisi tarkoitus saada useamman päivän vaellusreissu tehtyä joko Suomessa tai sitten jossain mukavassa paikkaa muualla. Mutta kyllä se luonto on niinku ihan selkeä osa niinku joka päivästä elämää minkälaista. Joo, se on ollut hieno nähdä että ja kuulla, kun sä oot välillä laittanut niitä niin videonpätkiäkin siellä, kun sä oot niin käynyt niin metsän siimitsessä. Joo, katsomassa siellä luonnon rauhaa. Ja nyt esimerkiksi tänään kun ollaan täällä näin ulkona, niin täällä on käytävät vähän nyt vilposta. Nyt itse asiassa on tullut lämmin, varmaan vähän niin kuin jännitys purkautuu adrenaliinina, ei huomaa sitä kylmää. Mutta kun tultiin tänne näin, niin oli viileätä, mutta se pointti on mulla siitä, että vaikka nyt onkin tämmöinen ei niin luminen talvi, niin itse asiassa tämäkin luonto on tosi kaunis. Erityisesti tämä paikka, missä nyt ollaan, niin mä erityisesti pidän tästä vihreästä. Toivottavasti se näkyy tässä videolla taas. Tämä vihreä sama, mitä täällä on tosi paljon. Joo.
Ja hei, se mikä unohdettiin sanoa tähän alkuun, mitä yleensä mainitaan, eli missä me ollaan, eli antaa palaa. Mehän ollaan, tästähän voisi muodostaa tämmöinen katsojille tämmöinen arvotus, että, että nyt tää leikataan tämä video tähän ja sitten pitää arvata, että missä me ollaan. Mutta me siis ollaan Niin mehän ei videot leikata. Ei leikata, se on se valitettava fakta. Mehän ollaan yhdessä näistä lukuisista Turun luonnonsuojelualueista ja nyt nimenomaan ollaan täällä Katarinan laaksossa täällä. Tämä on tämä 17 hehtaarin alue kokonaisuudessa ja täällä on tämmöistä on tyypillisesti tai tunnettu tästä tammimetsästä ja lehmuksista, että tämä itse asiassa meidän paikka on vähän epätyypillinen tälle, kun tämä on tämmöinen kuusivaltainen alue, mutta muuten tämä on tämmöinen vähän samanlainen kuin tuolla itse asiassa tuolla Ruissalossa on kivat tammimetsät myös. Ja mitä muuta detaljia mun pitää sanoa? En muista. Eiköhän siinä tullut aika hyvin. Niin kuin, itse asiassa varmaan enemmän detaljia kuin monissa muissa. Me nyt tosiaan ei puitten lehtiä näy, mutta maasta kyllä näkee, niin. Että Mikon mainitsemat puut on kyllä täällä olemassa. Eli Korpi Forest taas terve. Puhuttiin tuosta just, että me ei leikata näitä, eikä nytkään leikattu, mutta me oltiin itse saman asian äärellä kuin Tuomas Palmanin kanssa. Eli meiltä loppui akku. Eli tässä voitaisiin taas ottaa ehkä oppia, että kannattaisi ostaa uudet akut. Todennäköisesti ei. Vielä vähän aikaa. Mutta jatketaan siitä, mihin jäätiin. Eli se oli tauko ja... Niin, nyt odotas, munkin täytyy nyt palautua, kun meillä itse asiassa oli hyvin lyhyt tämä akunvaihto, että tässä on mennyt tunteja välissä. Eikä ole käyty kokoamassa itseämme tuolla jossain suolla, mutta toi... Joo, niin tosiaan niistä tauoista, niin itsellässä yleensä se tauko muodostui siitä, että kävin hakemassa kahvia ja sitten takaisin työpaikalle, että se auttoi sen verran taas niinku relaksoitumaan niinku ajatuksia ja sitten antoi niinku uusia näkemyksiä, että miten niinku mennään seuraavaksi eteenpäin. Mutta täytyy rehellisesti sanottuna, että ei se itse asiassa ole ihan riittävä sekään. Ja siitä on ehkä itselle tullut se mielenkiinto tähän, mitä me tehdään tässä meidän projektissa, että tosiaan tuoda tätä metsäteemaa tähän tauotukseen mukaan ja oikeasti niin kuin hakea semmoinen hyvä sapluna, että tietotyöläiset pystyy pitämään niistä oikeita ja selkeitä taukoja jatkossa. Mikä voi omasta kokemuksesta sanoa, että viimeisen 20 vuoden aikana en ole oikeasti oppinut tekemään sitä kunnolla. Et nyt tässäkin on se hyvä kokemus niin kuin myös opetella itselle, miten niitä taukoja pidetään ja sitten olla kehittämässä sitä, että muutkin hyötyy siitä, mitä me opitaan tässä. Joo mä veikkaan sen, että toi nimenomaan, että niitä ei ole varmasti helppoa, että sanotaan, että on parikymmentä vuotta niin kuin painanut tietyllä kaavalla, että sen, että sä lähdet muuttaa sitä sun tavallaan tapaa tehdä työtä, vaikka se olisi sulle hyväksi, niin kyllä se niin kuin on varmasti haasteellinen paketti. Ja itsekin huomannut sen, että sen kanssa jumppaa vielä. Ja se, mikä on niin kuin hienoa, että näissä meidän kokeissa, proof of concepteissa, me päästään niin kuin tätäkin sitten niin kuin, tutkimaan. Ja mä itse, ja mitä ollaan puhuttu, niin varmaan niin kuin se meidän iso haaste onkin sen alkuinnostuksen jälkeen, että kuinka ihmiset sitten niin kuin oikeasti lähtee niin kuin muuttamaan sitä omaa käytöstään ja ottamaan näitä taukoja. Joo. Mm-hmm. Oliko sanomassa jotain? Ei. Aha, sä vaan. Mä olin vaan mietin loppukaneettia. Aha. Katsoin, että putoon, niin pitää saada pakettiin. Mut joo. Se on kiva kuulla ja mun mielestä se on niinku hienoa, että sullakin on se niinku se ymmärrys sieltä sun oman niinku historian kautta tavallaan se, että niitä taukoja olisi hyvä pitää. Joo, nimenomaan, ja voi sanoa niinku omasta kokemuksestani, että on ollut tällaisessa organisaatiossa töissä, missä ihmisiä on palannut loppuun. Ollut burnoutteja, ollut stressin takia johtuvia töissä poissaoloja, että se on kyllä ihan todellinen tilanne niin kuin monissa yrityksissä ja organisaatioissa, että se ei ole pelkästään niin kuin ihmisten juttua. Niinpä. Se,
Kyllä. Mutta onko se niinku loppukaneetin sitten niinku aika? Niin, nyt te vähän tiedätte enemmän Akista ja siitä, että Aki on tässä meidän kanssa mukana. Ja me toivottavasti taas päästään hyvään flowhun myös näiden niinku videoiden kanssa, että me tuotetaan näitä enemmän ja ehkä meillä on täällä niinku vierailevia tähtiäkin sitten, niinku sitten tasaisemmin. Ensi viikon videosta. Aha. Ensi viikon videossa me kerrotaan meidän kuulumiset tuolta Tartosta, Startup Daysta. Kyllä. Eli joo. Se on niinku stay tuned. Niin. Stay tuned, joo. Totta. Jopa somekanavilla voi saada live-feedia, kun vaikka Sampo Pizzaa. Tai Mikko Pizzaa. Niin. Tai Aki Pizzaa. Niin, tai Aki kuvaa ja Mikko ja Sampo Pizzaa. Niin, joo. Mut joo, itse asiassa lähdetään tällä viikolla Tarton Startup Dayhin, joka on 30. ja 31. torstai, perjantai. Tulkaa meidän bootille ja tulkaa ottaa tauko. Metsätauko. Kyllä. Hei, Korpi Forest kiittää Akia. Korpi Forest kiittää Mikkoa. Mikko kiittää Korpi Forestia. Ja me kiitetään teitä.